Miten selittäisit teoksianne? Miksi olette maalannut sotaa ja köyhyyttä? Ei soveliaita aiheita naistaiteilijalle. Kun taiteilija työskentelee, hän ei koskaan ajattele teoksensa selittämistä. Inspiraatio tulee samanaikaisesti sekä sisältä että taiteilijan yli. Enkä myöskään pidä siitä, että minut leimataan juuri naistaiteilijaksi. Te olette lahjoilla siunattu taiteilija. Me pidämme Heinarin kanssa huolen siitä, että myös muut tulevat jälleen ymmärtämään sen. Haluaisin pitää tämän miehen kokonaan. Kuin hammasharjan. Vain minun. Kun hän palaa, paljastan itseni. Älä puutu asioihin enää. Uskotko, kun sanon, että tuhoan sinut, jos teet niin? Uskotko?